Tällä videolla mä näytän sulle, miten tehdään ajatuskartta tai mielekartta. Molempia nimiä olet ehkä joskus kuullut. Tarvitset sitä varten paperia ja kyniä. Ja ajatuskartan tekemisessä auttaa se, että jos sulla on erivärisiä kyniä, niin silloin siitä esityksestä saa vähän semmoisen mukavamman näköisen. Ajatuskarttaa on kiva käyttää esimerkiksi kokeeseen kertaamiseen, ja senpä takia otetaan tänään aiheeksi linnut, joka on meillä ollut yllissä tässä kevätjakson aiheena. Laitetaan se otsikko tänne keskelle. Sen jälkeen me ruvetaan keräämään tänne ympärille sanoja. Ja aluksi voitaisiin aloittaa vaikka sillä, että meillähän oli linnut jaoteltu 2 eri porukkaan. Toinen oli tässä vaikka tuohon. Toinen oli muuttolinnut. Otetaan se vaikka tämmöiseen laatikkoon. Ja sitten mä vaihdankin väriä. Tehdään toinen sitten vaikka oranssilla. Eli toinen oli se paikkalinnut. Eli ajatuskartassa apukeinona voi käyttää eri värejä ja samoin eri muotoja. Silloin tästä saa semmoisen kokonaisuuden, että se jotenkin hahmottuu paremmin, että tässä on nyt 2 eri asiaa. Tänne voisi tulla myös muita alaotsikoita. Mehän ollaan aikaisemminkin näitä tehty, niin muistat varmaan. Mutta ruvetaan keräämään tänne siis lisää sanoja. Ja nyt voisikin olla niin, että kerättäisiin sitten näistä muuttolinnuista. Tämä on sulla nyt tehtävänä, joten mä en tänne nyt kaikkia vastauksia siis kirjoita. Mutta täällä voisi olla esimerkiksi no ensimmäisenä ehkä siis ylipäätään sellaista yleistietoa, että mitä ne muuttolinnut oikein on. Mitä sä niistä tiedät? Miksi juuri jotkut linnut on muuttolintuja? Kirjoittaisit sen tänne ja sitten sen voi ympyröidä lopuksi. Mutta nyt kun mä en sitä vastausta tähän kirjoita, niin mä teen tänne vaan tämmöisen tyhjän ympyrän. Mutta ei kannata näitä tehdä siis valmiiksi, koska sitten se sun vastaus ei välttämättä mahdu sinne. Mutta tuonne voisit siis selittää, että mitä se tarkoittaa, että joku on muuttolintu. Sama juttu tänne paikkalinnuista. Että mitä se oikein tarkoittaa, että joku on paikkalintu. Eli ensin kirjoitat sen vastauksen, vasta sen jälkeen ympyröi. Vaikka minä teen tässä nurinkurisesti. Sitten näistä muuttolinnuista ja paikkalinnuista voisit kirjoittaa myöskin sen, että mitä lintulajeja muistat paikkalinnuista ja entäs muuttolinnuista. Mä laitan sen nyt vaikka tänne näin. Ja taas kirjoittaisit ne ensin siihen, mutta mä ympyröin sen nyt valmiiksi. Sama juttu tehdään tuolta muuttolinnuista. Eli mitä muuttolintuja muistat? Yllin kirjassahan niitä on paljon sanottuna. Mitäs muuta me noista vielä tiedettäisiin? No ainakin ravinto. Siellä oli vähän erilaista ravintoa muuttolinnuilla ja paikkalinnuilla. Voisi tehdä myös niin, että me ollaankin varmaan aikaisemmin tehty niitä ajatuskarttoja, että tästä paikkalinnusta lähtisi ravinto ja sen ympyröisit ja sitten sieltä lähtisi, että mitä syö. Mutta nyt mä teen näin ehkä osittain myöskin tilan säästämisen vuoksi, koska mulla ei tähän paperille ihan älyttömästi mahdu. Eli laitetaan muuttolinnuista myöskin tämmönen ravintopallura. Ja nyt jos sä mietit, että mistä nyt oikein löytyy näitä
näitä selityksiä, että mikä on muuttolintu, mikä on paikkalintu, niin Yllinkirjassa usein asioita kun selitetään, niin ne on siellä tekstissä tummennettuna. Eli siellä saattaa olla joku yksittäinen käsite tummennettuna. Nyt kun katsotaan täältä tätä oppikirjaa, niin tuolla esimerkiksi paikkalintuja on tummennettuna, niin heti huomaat, että tuolta saattaa löytyä vastaus. Samoin muista, että meillä Yllinkirjassa kappaleen lopussa on aina tämmöinen kohta kuin tiivistelmä. Siellä on tosi monesti selitettynä ne tärkeät olennaiset asiat. Ja niitä erityisesti voit tässä ajatuskartassa hyödyntää. Eli muista se. Oho. Lasi kaatui taustalla. Ei anneta sen haitata. Sen jälkeen kerätään tänne vielä muita asioita linnuista. No yksi ainakin voisi olla, meillähän yksi kappale käsitteli pesimistä. Laitetaan se tänne otsikoksi. Ja tämä pesiminen, niin sä voit laittaa sinne kaikenlaista, millä tavalla ne linnut pesiä rakentaa, minkälaisia erilaisia pesiä ne tekee, koska kaikki linnut ei suinkaan tee samalla tavalla. Osahan on semmoisia kolopesijöitä, osa tykkää pesiä linnunpönttöihin ja vaikka joku törmäpääsky tekee pesän semmoiseen hiekkatörmään. Eli linnuilla on hyvin erilaisia tapoja pesiä. Vesilinnut pesii aivan eri tavalla kuin vaikka sitten talitiainen. Eli sinne voit kerätä pesimiseen liittyviä asioita. Yksi aihe voisi olla myöskin poikasista huolehtiminen. Millä tavalla linnut oikein huolehtii poikasistaan. Ja kerää tänne alle asioita, mitä löydät. Eli tälleen samalla tavalla voit tehdä viivan, kirjoittaa sinne sen asian ja sitten ympyröidä sen. Tänne voi myöskin lisätä semmoisia käsitteitä, jotka liittyy lintuihin. Nyt tässä meidän lintuaiheessa on ollut esimerkiksi sellaiset käsitteet kuin reviiri. Osittain kyllä liittyy tuonne pesimiseen, mutta laitetaan se nyt tänne. Ja sitten meillä oli ainakin, löytyisikö muuta vielä yksi väri. No, tehdään tuolla. Siellä oli sellainen käsite kuin soidin. Voisit etsiä näihin käsitteisiin selitykset. Eli etsit sen selityksen, kirjoitat sen tänne, vedät tuohon viivan ja sitten ympyröit sen. Eli tällä lailla alkaa hahmottua meille tämmöinen ajatuskartta lintuaiheesta. Tämä on hyvä tapa siis kerrata kokeeseen. Tässä samalla kun sä etsit näitä tietoja, niin sä opit siinä samalla. Mutta sitten sen jälkeen kun sä oot tämän ajatuskartan tehnyt, niin tästä on helppo kerrata ne asiat kokeeseen. Kun ne on tähän tällä lailla loogisesti hyvin järjestettynä. Niin silloin sun ei enää sieltä kirjasta tarvitse sitä tietoa etsiä. Eli tee tällainen ajatuskartta nyt lintuaiheesta kokeeseen kertaamista varten.